Moi kaikille! Mä oon Anne Puolakanaho ja tämä lähetys tulee Jyväskylän keskustasta Aprika-nimisestä toimitilasta. Tämä tila on tarkoitettu ihmisille, jotka ovat kiinnostuneita mielen ja kehon hyvinvoinnista. Me toivotamme tälle tervetulleeksi uudet asiakkaat ja uudet ammattilaiset, sellaiset, jotka on kiinnostuneet mielen tai kehon hyvinvoinnin edistämisestä. Klikkaa meidän web-sivut www.aprika.fi, niin näet enemmän. Mutta tässä lyhyt esittely meidän tiloista. Tässä on esimerkiksi juttutila. Tämä tila on rauhallinen tila ja tarkoitettu yksilötyöskentelyyn tai työskentelyyn yhden tai parin asiakkaan kanssa. Ja tässä vieressä meillä on kroppatila. Tämä tila on varustettu esimerkiksi sähköhierontapöydällä. Ja täällä voivat erilaiset kehon terapeuttiset toimenpiteet onnistua erilaisten ammattilaisten tekeminä. Tässä vieressä on meillä Nätti-niminen tila, ja tämä tila on tarkoitettu erityisesti kosmetologin tilaksi. Täällä voidaan tehdä erilaisia ihonhoitoja, tai sitten tila soveltuu myös yksilötyöskentelytilaksi. Tässä vieressä on Itu-tila, ja tämä tila on tarkoitettu ryhmätoimintatilaksi. Tämä on myös erinomainen paikka esimerkiksi esittelylle ja pienimuotoisille koulutuksille. Tilassa onnistuu myös erilaiset pienimuotoiset ryhmätapahtumat ja esimerkiksi jooga-ryhmänpito sillä tavalla, että kaikki nämä tarvikkeet ovat täällä siirreltäviä. Mennään vielä tuonne yhteen viimeiseen huoneeseen. Täältä käytävän päästä löytyy Porina-huone. Tämä on ryhmätila ja tarkoitettu erityisesti pienryhmille rauhalliseksi työskentelytilaksi. Täällä voi pitää kokousta tai esimerkiksi työnohjaukseen tämä huone on erinomainen.